Kiitos. Vähän voimajuomaa. Vai mitä Aleksi? No näin se. Nyt ollaan lähdössä pajalle kattoo Skylinea Aletsin kanssa. Haluatko kuulla hyvä vitsi ite keksi? No. Mikä olisi Audi, jos se olisi niin Texasista? Saudi. Se olisi Howdy. Ai. Tosiaan eilen käytiin illasta, niin kuin sanoin, niin ostamassa Nissania ja sit käytiin hakemassa siihen siirtokilvet ja ajettiin konttorille. Mutta konttori, mukava täti sitten katsoi siitä koneelta, että aikamoista listaa ois, että katsotaanko nyt ihan kuitenkaan tälle viikolle sitä. Ei ehkä katota. Hirveä lista sieltä tuli ja lain puitteissa siirtäessä sitä pääsit vähän koeajat. Ja jumalauta kyllä tykkää. Ja kyllä mun täytyy sanoa, että se kyllä käy ja kukkuu ihan kivasti. Oli niin kuin kiva ajaa. Nyt ollaan menossa tuohon hallille katsomaan mä näytän teille vähän sitä vikalistaa, mitä toi helmikuussa toissa omistaja on yrittänyt sen käydä katsastamassa. Ja viime omistaja, kenellä se on ollut nimissä, niin itse asiassa soitti mulle tänään. Me juteltiin vähän autohistoriasta. Siitä se on mennyt sitten tälle Jannulle, keltä mä sen ostin itse. Ja se ei ole hänelle ollut ikin tieliikennekäytössä, että se on vaan sitä ropaillut. Eli tosta vikalistastakin niin joitain asioita on jo korjattu. Se ei ihan niin järkyttävä ole loppupeleissä sittenkään, kuin miltä se näytti. Siitä katsastusyrityksestähän on nyt 4 kuukautta ja se on 2 ukolla käynyt siinä välissä vähän räplättävänä, mutta paljon siinä on hommaa. Kohta ollaan hallilla, mä näytän teille vähän vikalistaa ja mistä tää nyt lähtee sitten tää matka eteenpäin ja näin. Mega Forcen ostin. Se on jumalta ilma. Kaunokainen ylvi. Siinä Kaunokainen on vähän nyt niinku lääkäripenkissä. Se mitä konttorilla yritettiin sen verta käydä ja kukkuu, niin sain sieltä edellisen omistajan tosiaan, tai siis toissa omistajan katsastusyrityksen. No ei nyt säälittävä, mutta siis ihan normaali. Päästöjä sikana. Siellä on alusta ja korikohtia pari, akselistokohtia 1 ainakin, jarrukohtia pari, ohjattavuutta 1, valoja perus. Itse asiassa alusta on siihen vaihdettu ja sitä ei ole koskaan muutoskatsastettu, niin se täytyy hoitaa. Rekisteri, se oli se sama. Renkaan leveyttä muutettu. Sitten mä hirveästi mietin, että mikä siinä voi olla niin tarkkaa, että rengasleveyttä muutettu. Mut sit mä älysin. Täällä on ihan oikea kokoinen 24540 eessä. Ja sit se on näillä koitettu katsastaa. 22540 ei nyt niin horror. Mä mietin, että mikä siellä voi olla, niin olisiko sillä sit vähän leikitty muutenkin, ettei noi olisi varmaan ikinä mennyt läpi. Näette kohta, kun mä vähän ostan. Sitten puskuri vaurioitunut edessä. Etupuskurissa irtoamisvaara. Okei. Kyllä mä nyt silleen tämän näen. Lataan vähän peltiin, niin on helpompi. Eli etupuskurissa irtoamisvaara. Laitakohan lutiku. Kiitos Aleksi. Joku oli kommentoinut, että autokaistalle ei pääse ilman näitä, niin käytiin ostamassa. Oli kuulemma must. Ja 6 aamulla käytiin puuilossa. Joo, tosiaan siis etupuskurissa irtoamisvaara. Näen tän kyllä. Ihan perus nippariviritelmä, mutta mä en oikein sitä mä en ihan tiedä, että kuinka kuinka virkaintosta inspektoria siellä on ollut. Ei toi tosta kyllä mihinkään putoo, mutta onhan tossakin vähän tommoista patinaa ja on tää kyllä aika nössösti ja köyhästi laitettu tonne. Et siitä täytyy kans lähteä. Se nyt on semmoista helppoa puolta, mutta siitäkin on tullut hylky. Itse asiassa sama on täällä Helmois. Mä tätä katoin eilen. Kukahan seppä tää on yrittänyt millään logiikalla koettaa pitää kiinni. Täällä ihan sama juttu. Tää on se jollain joskus yritetty laittaa sillä lailla, että se jotenkuten pysyisi, mutta no tonne on kuitenkin laitettu ihan ruuvit, mutta se on vähän
tollanen. Se nyt on tommoista ihan simppeliä hommaa. Näähän on aika pitkälti kehotuksia nää. Sitten kehotuksia on perusvuotoja, moottoriöljyvuoto. Niin se on turbon paluuputkesta ja turbon paluuputki vuotaa. Se on korjattu. Aikaisempi, keltä mä tän ostin, niin se on korjannut sen. Takana öljyvuoto, vetopäässä, kehotus. Ohjaustehostivuoto, kehotus. Raidetangon pään suojakumien kiinnitys, niin sen mä huomasin, että senkin on joku oma elämän MacGyveri koittanut virittää nippusitellä sinne. Semmosia niinku ihan simppeli juttuja, vähän valoja, äänimerkkiä, jne. Mut sekin, että korjauskehotus annettu semmosestakin jutusta kuin varoituskolmio, niin vähän jotenkin haisee semmonen virkainto. Mutta asiahan on korjattu nimittäin. Konttihan näyttää siis tältä. Täällähän seisoma jotain homettakin, mutta tämähän on korjattu jo. Eikö me sit yritetä hakea leimaa instana? Kolmio on täällä. Mä kattelin tossa noin, että sulta puuttuu tuolta puolista niin puolet ruudusta. Ai mitä? Täällä on nää puolat täällä moottorissa aika Niin joo. tyypillinen juttu, puuttuu täältä nää puolet näistä ruuveista täältä näin. Niin sä löysit sen vielä. Joo, mä mietin sitä, kun se pätkii aika paljon tyhjäkäynnillä. Se voi olla se. Joo. Siis tosiaan oikeesti alettiin eilen kattoo, näytän vähän valo, noita tulppia, niin näistä puolista ihan toden teolla, niin jokaisesta puuttuu toinen kiinnikepultti myös. Mutta sen kummempia ihmeitä me ei täältä kyllä niin kuin löydetty. Toki se, että tuolla on vähän jotain jäljehäivää, mutta ei mitään se ihmeempää. Otetaan kärry ylös ja kurkataan teidän kanssa tonne niin sanotusti alakertaan, että mitä kaikkea mä sieltä löysin sitten, kun mä eilen tossa vähän touhuilin. Kohdathan tässä on niin kärsinyt kuin voi olla, mä en ole näin huonoja ikinä nähnyt. Sillä lailla, että vähän koittaa ottaa tuohon kusiseen helmaa kiinni. Ja vanha sanontahan menee niin, että jos jotain räminää kuuluu, niin siellä on vaan kiviä välissä. Se home. Sieltä tuolta tulee, ainakin tosta pellistä tulee homehajuja jostain muualta. Ois voinut ton pellin tosiaan saavuttaa. Kyllähän tossa meinasi ekan kerran tosiaan mennä jo sormi eilen suuhun, kun katsoi sitä listaa, mutta tässä neljän kuukauden aikana niin siihen on aika paljon kyllä sit tehty, koska ei sen jälkeen ole yritettykään käydä katsastaa. Se on vaan ollut. Tässä tosiaan niin kuin esimerkiksi, että näillä nakeilla se joku on joskus käsittääkseni koittanut käydä leimaa. Jarruista oli sanomista, ne on vaihdettu tossa välissä. Täällä sama homma, niin hyvä silleen niin kuin ihan ok kunnossa. Tuntuu kyllä, että olisi vähän ehkä kierolevy. Et en mä tiedä, onko siihen sit laitettu jotkut, mitä vaan tallista löytyy. Eessä on taas sit niinku paljon paremmat. Et semmoinen homma ja sitten nakit tarvii. Näitä justiin niinku, sit kun katsoo noita niinku hylkyjä, niin ne on just tällaisia niinku perus. Tossa on vaan vedetty jollain nipparilla kumi kiinni. Niin sieltä tulee vähän. Nää on tälleen aika huonosti. Mikä surisee? No. Ja sit onhan tää suht karun näköinen. Tuoltakin on vähän korjattu. Nää täytyy hoitaa heti tästä. Se nyt on niinku suht helppo. Kivasta on kyllä kiva tää valkoinen. Ja sama homma näille. Mutta tällä hetkellä oikeastaan niin mitään muuta ei pysty kun tehdä ne mitä oikeastaan niinku tästä tälleen niinku ihan käsipelillä voi vaan tosta lapusta katsoa ja fiksaa. Mutta muuten on aika toiveikas fiilis, että tai siis toiveikas, mutta silleen positiivinen fiilis, että ei tässä nyt kuitenkaan sit ihan niin hirveästi ollut. Toki
kaikkea voi aina niinku löytyä. Sitähän ei ikinä tiedä. Ja uusiahan tulee. Tuolla on vähän jotain lommoa kans. Ei se kai vaikuta mitään. Kyllä me tää jatket leimaan saadaan. Ei se siitä oo kiinni, mutta nyt varmaan semmonen viikko 2 ainakin menee siinä ennen kuin sitä pääsee tai kannattaa edes leimalle lähteä yrittää. Et on siinä sen verran kuitenkin puuhattavaa. Me tässä Allun kanssa. Terve. Allun kanssa oikeastaan vaan tällä hetkelläkin potkitaan renkaita, koska rehellisesti se on vaan siinä. Ja aikataulut on vähän semmosia, että ei tässä nyt niinku 8-8 ainakaan kerkeä ihan joka päivä tekemään. Mutta katsotaan. Ihmetellään. Sittenhän toki Eestä sanottiin. Eestä löytyy välistä nämä spacerit. Sehän nyt on ihan normi juttu. Toivotaan, että näillä vanteilla se tonne fittaa. Mutta nyt kun mä tohon vähän kurkkasin, niin toihan on itse asiassa joskus saanut ihan vähän niinku rakkauttakin toi vase etuspaceri. Että sille varmaan tarvii tehdä joku muutos, jos siinä on joku haitta. Katohan! JP, sä lupasit viime videossa. Niin, lupasin, että ensi videolla on JP mukana. Mä arvasin, että sä oot täällä. Kuin niin? No mä tunsin sen. Eiks mulla muka vois olla mitään muuta tekemistä? Ei. Sä et ois nähnyt vielä tätä. En oo kerennyt. Miltä se sun mielestä se näyttää? No selattelit niitä, niin helpolta. Helpolta. Mä oon samaa mieltä. Tosta vaihdetaan nämä öljyt. Mut eihän täällä on niinku... Tarviiks tää hitsaa? Se kun puhistaa ja vetää massa. Se on just näin. Sinä sen sanoit. Mutta se on kiva homma tää puhistus. Onko? Oh. Vähähän täällä on tämmöistä lommoa. Mä en tiedä kuka tän on vetänyt ja mihin, mutta... No, mutta ei se kansalle näy. Niin, no se on totta. Miten jos mä niinku kuuluu selläkin? No samalla me voitais tästä näin hitsaa pienet latat tohon noin, kun tulee polteri kiinni. No se on ihan totta. Samalla vaivalla. No ei tää mikään paha. Ei oo todellakaan paha. Tää me kiillotetaan Totta ja tehdään kai. nää kunnolla. Ja... Ainut mikä löytyi siis, niin on, että täältä päästä 1/3 on poikki. Jos se jostain falskaa, niin tosta. No. Mutta en mä usko. Kun tohonkin pääsee hitsaamaan hyvin, Niin tää pääsee. Pääsee noin. Eiks noin? Löysit täältä mitään? Mut se turbon paluu pitää katsoa. Joo. Arvaatko toi kaveri etti äsken nippareita? Se käveli tässä ja oli sillä lailla, että Tässä vai täällä? ne oli tossa oli toi pussi, niin se käveli tässä ja sanoi, että kyllä se yleensä on semmonen pussi roikkuu täällä jossain, mutta en mistään löydä. Sitten se käveli 4 kertaa tähän hallin ympäri ja tuli takaisin ja katsoi. No siinähän ne nippareet silloin. Ne löytyy kyllä. Ihan hyvät vanteet, ei mitkään everit. No ei, mut on noin nyt vähän. No mut laita nyt 3 tonnia sit tohonkin. Niin. Se on auki. No sit talvi juttuja nää vannejutus. Keppi. Oho, sulla jäi se keppi käteen. Missä kohtaa se oli? Jompi kumpi varmaan. Tuo. Miten sul meni se sun eka auto? Häh? Eikö sullakin jäänyt joku keppi käteen silloin? Sun ekas auto? Ai Fiestas? Hmm. En mä muista. Voi. Mitä? Mitä voivottelee? No kun tää imee nyt sitä lämmintä koko ajan. Niin. Se pitäisi imee viileet. Eli käytännössä niin me tehdään tähän nyt joku pelti mikä rajaa tän. Mhm. Ja sitten tälle pitää ohjaa jostain täältä näin ohjata viileät ilma. That's about it. Tuot kun sä ajat, tulee viileät ilmaa, ja sit meillä on tässä niinku seinämä. Joo. Tulee lähelle niin sit saa koko ajan viileät. Mr. Aura tuli. No, kyllä se tästä on. Kyllä se tästä. Tämänkin saa repiä helvettiin kyllä tän Joo, huovan. Haisee ihan viikun pahalle. kerää vaan kostuu. Niin no. Ja
Ja mammaskotti sanoi, että ensimmäinen, mitä sen tästä autosta sanoi, oli se, että tää takapyyhkiä on ihan hirveä, että tää pitää repiä pois. Oota samaa mieltä? Joo. Sekin on helppo. Joo, kyllä mä sen tiedän, mutta... Se ei se kuulu. Laitetaanko se pieni nänni siinä? Sitten kun tulee siis poikka tähän näin, niin Niin. ethän sä näe. Ei. Tuima katse on. Pieni tissi. Tai niinku, tiedätkö sä, stondis. Niin. Ai niin, joku Viron pilvet on erilaiset, niin onks tää sitä varten? Mä en tiedä, mä en oikein ymmärrä mikä toi viritys on. Tää on varmaan niitä Viron kilpiä, koska en tiedä. Joo, kyllä se tästä. Kyllä se tästä. Nakit on poltettu ja Nakit on poltettu ja ne on väärän kokoiset. Eli ne on vaan jotkut varaden kanssa. Jos jossain on vähän niinku semmoista seisontahometta, niin eikö se ole helpoin repiä vaan pois? onks tässä mitään muuta? Semmonen Kenwoodin kusinen mankka siellä, mut kyllä siellä on niinku tavarat paikallaan. Kyllä siellä niinku musaa saa. Se on nyt seissossa. Tänään tehdään pönttö. Tää on nyt niinku ensimmäinen poisto. Ja sitten tonne saa vähän näyttää rättiä. Tää on selkeästi imassu vähän kosteutta. Kyllä sielläkin vähän väriä näkyy. Hyi helvetti. Parhaimmillaan tää on musta niinku tässä. Mikä se on? Tästä kun tätä otetaan, niin ihan helvetti. Tonne takaikkunaan tulee, että meidän auto. Ja sitten tohon pikkuikkunaan tuossa takana, niin siihen tulee semmonen @ninoscott Instagram. Ja YouTube-logo ja Scotty Cars. Tää on siis melkein kauniimpi vekotin kuin Sallineiti autoista. Melkein. Melkein. Ei nyt mikään niinku maailman teknisin ja tärkeä juttu, mutta on se vähän oksettavaa aina kun avaa ton, niin tulee ihan hirveä kärki. Mitäs vittu sinne jäi? Totta kai tää on rikki. Toinen päin. Tuus laskee tätä. Ja varovasti. Mä katson miten tää jää tänne. Joo, laske mun. Tästä ihan. Joo. Kai se sinne jää. Kovasti tässä olisi vähän semmosia tekemisen haluja, mutta suurin osa on, mitä tässä nyt voisi tehdä, niin vähän ensinnäkin tommoista kosmetiikkaa. Niin kuin esimerkiksi joku helma-asia tai vähän mä noita suojakumeja tuossa ronklasin paremmin, ne oli aika rumasti laitettu kiinni. Mutta tähän hätään mä laitoin nekin vaan silleen normaalisti. Katsotaan miten ne jää pitää. Mut kun tää to-do-list on vähän hankala. Nyt tälleen kun on nopea vaan piipahtaa tässä, niin pitäisi periaatteessa kun on tässä auton äärellä, niin kirjoittaa semmonen ostoslista ja käydä tossa varausissa hakea kaikki mitä tarvii. Mut katsotaan sitä joku toinen päivä, koska tänään me mennään Aleksin kanssa tietovisaan. Kyllä. Minne? Juoru. Joo. Muistakaapa juoruilla. Mäntsälän Juorussa on keskiviikkoisin tietovisapäivä ja huomenna siellä on dartsiviikkokisapäivä. Niin 2 iltaa menee nyt taas siellä. Hobbies. Mut kun tosiaan kosmetiikkapuolta justiin semmos niinku, miten se nyt sanois, vähän teknisempää, niin ei tässä pääse oikein edes tekemään nyt hetkeä. Mutta onhan se helvetin makia, että tämmönen auto on tässä, vai mitä? On se. Tätä voi vaan nyt tulla tähän pällistelemään. Kertoo, että on ollut mulla tässä pari päivää niin kuin kovin puheenaihe itsellänikin, eikä tää liity muuhun mitenkään. Mä oon töissä kaikkialla koko ajan, että Ninolla sitä ja tätä ja tota ja vitsi se uusi auto ja vitsi se ja tätä. Ja eilen käytiin katsastuskonttorilla kattoo vikalistaa tämmöstä. Että on siinä hommaa. Ja oli hyvä, kun sä ne tulpat huomasit. Niin. Joo, kyllä se oli ihan omaa käsialaa. Mitä? On näiden autojen kanssa tullut oltua tekemisissä, niin huomaa tommoset just. Mutta toi JP on kyllä, se on kyllä kova jätkä. Sitä mä oon oottanut tässä, että se tulisi niinku paikalle, kun se on heti noita kaikki. Tähän me hitsataan. Tähän meillä on peukkumies. Kaverilla on tämmöiset sormet, kun on vähän ennenkin tehnyt jotain joskus. Joo, tähän mä voisin katsoa vähän, mikä se tulee, joo. Mutta tossa kun JPkin tekee tällä hetkellä 3 työmaata ja itelläkin on vähän kaiken näköistä tossa, niin nyt, että onko niinku enemmän sitten
ensi kuun puuhaaminen semmonen, että olisi vähän vapaata enemmän. Et koska tässäkin nyt on semmonen tilanne, että voitaisiin me purkaa toi mylly tohon Atomeksi ja puunaa joka paikka kuntoon. Mut sitten taas tässäkin on niin huomenna tähän tulee niinku isompi projekti, joka on ykkössijalla, niin sitten me ei viititä alkaa tätä tähän levittää. Mutta tää on niinku tämmöisessä jamassa tällä kertaa. Siinä oli vähän niinku, tai siis tällä kertaa, tämmöisessä jamassahan tää on koko ajan ollutkin. Mutta tämmönen vikalista tuli. Huomisen leimausajan voi varmasti perua. Sinne ei ole mitään asiaa. Nakkeja. Hei, jos joku on siellä, kello löytää 2454018, silleen 4 kappaletta. Ei tarvi olla mitkään uunista vedetyt, että semmoset, mitkä menis leimasta läpi, niin painakaa viestiä Instagramissa, että Ninoskot, niin mä voin tulla kahvipaketilla hakea, jos lojuu jossain hallin nurkas. Semmoset tarvis tähän nyt niinku sitä mahdollista tulevaisuuden leimaa varten, mutta sekin on aika pikku juttu, mutta tarvii kuitenkin. Vai mitä, Aleksi? Nakit, joo. Seuraava video on todennäköisesti, mitähän me lähdetään tekemään. Aleksi voisi kertoa, mitä me lähdetään seuraavaksi tekemään. Seuraavalla kerralla JP:n kanssa lähdetään vähän hitsaushommiin ja hoidetaan tonne mutteria kiinnikettä ja vähän putsaillaan tuolta pohjasta. Niinhän se sanoo, peukkumies. Muistakaa peukuttaa myöskin videosta. Ensi kerta tuohon nyt, kun meillä on molemmilla vapaata JP:n kanssa, niin otetaan se päivän mittainen, että hitsaillaan vähän paikkoja, laitetaan tarpeelliset, mitä käy. Pikkuhitsuu hommia, sit laitetaan helmat kunnolla kiinni, puskuri kunnolla kiinni, koska se on taas semmoista yhden päivän rentoa puuhaa. Jos nakit löytyisi, niin mä voisin käydä vääntää uudet paikalleen. Mitä muuta? Varmaan semmoista niinku pikkupuunaa. Mennään lasten askelin. Lista on pitkä, turha kiirehtiä, kerralla pitää tehdä hyvä. Ja nyt kun on vielä tää niinku kanava-angle tässä, niin sehän on vaan positiivari, että saa enemmän videoita aikaiseksi. Täällä lukee Scania. Tää videohan oli Scotticarsin ensimmäiselle 1000 tilaajalle. Teitä on jo 1000. Kiitos erittäin paljon supportista ja kiinnostuksesta ja motivoi tekemään vähän pätkää tästä, mitä me nyt saadaan ylipäätään edes aikaiseksi, vai pitääkö tää kohti vielä jollekin ammattilaiselle? Täällä lukee Scania, täällä Turpossa. Kiitos videosta, muistakaa ottaa tilauksia, jos kiinnostaa, ja nähdään seuraavassa pätkässä. Se on morjes.